Moi kaikki. Pelätyimmät on saapunut nyt viikkokisojen muodossa Äijänpeltoon. Täällä on puulissa Jytky, Teo ja Antti. Onks kellotasa? On se varmaan aika lailla heittää. Ok. Ai. Ash. Pitkällä veitsi. No, voi ei. Ei näytä paljon päin. Mä voin ottaa vikan. Varmaan. Video painaa. Jos kyllä eka kerta kun tehdään videon pätkiä. Nice. Oli se. Nautiskele. Jees. Napostelee. Onks tää mun logiputti niinku helppo? Kato! Mestari! Oliks uran eka? Uran eka. Jytky tulee laittaa nyt. Pelataan 18 Äijänpeltoa, Jytky pelaa tänään. Oh. Oi. Aika kiva. Is good. Hyvä läpi. Pro filmer in action. It's in Hazard. Hei, sviitti. Ei olekaan. Millä linjalla? Joo. No, puti ylläpito. Liukastuja. Heitti viereen. Skip. Joo. Ihan ok. Nois. Se oli vähän lyhyt. Kaikki tässä ympyrässä. Jossain kybässä. 12. Ash. Antti, laita sä. Joo. Ei. Ash. No Antti nyt pisti tohon alikseen, ei kyllä kerännyt kuvaa. Noniin. Antti MP. 5/5. Sano just. No joo. Joo, tosta. Noniin, 2 päälle pelattiin sit tää väärä. Selvä. No oli kyllä pelikin vielä. Dong. En mä tiedä, kyllä mä tätä pora. Nois. Aika nauti.
förbi. On hyvä. Hamma. Joo, me ollaan sit lapsiystäväinen kanava. No norjalainen seko. Antti Scramble. Ash. Äijä ei tossa revikuaamisesta. Kuka aito puskasaturi hommissa. Ash. Kuuleva säkkikäppy. Ei ollut. Ash. Tää vlogipotti, tää on riski. Laitto. Ottaa paarin. Vai bogin. Nui. Hyvä. Poweruffi 7 väylää varten. Ai nyt on nauttii palalta. Kaikki on hyvin. No ei oo, mut kun ei... Meidän pitää tulla kato tekee tänne uudet tiet. Elää niitä kahta, se on kyllä. Se on vaaras, mut tuleeko? Tuleeko? Kyllä se kävi ainakin. Kävi. No mut kyllä se näki videotkin, että se kävi. Voi editoida, et kävi. Tai se on IB. Okei. Venäjä. Se on Igle. Antti nyt. Vai onko sittenkään? Ei. Kyllä se veti pitkälle. Täytyy joku 135. No me itse 120 kun selkävamma. Helposti. Pelissä. Lucky bastard. Yes. Joo. Jytkyn kolmas lähtee Scrambles tuot tähän. tuolta jostain puskasta. Lähtee vähän tosta. Mitä tolla? Sisäkäppi. Kyllä ainakin paarinsa. Aika hyvä liikunnan, joo. Antilla on nyt... Turit Suomen ehkä paras seura. Jep. Sori, toka paras. Niillä on lisäys seuraavaksi. Oi vittu. Ai! No mut ei, missäskö? Ei. Se on kolmas. Nautiskelee. Sit niistä vaan läpi. Ohi. Juu! Bullseye. No toi on kyllä vittu arvokkaampi toi FD kuin FD3. No aika hyvä. Joo. Antti Scrambles. Tuot puskasta nyt tohon. Onks takamettä? Ash. Tässä näin 4. heitto. On hyvä. Sisään. Ei. Nice. Hyvä. Joo, myyrä. Toillanen oksatus. Olipa hyvä. Vähän yli tuolta. Oli kyllä just tommonen niinku.
So good. Varma. Hyvä. Kato 11 ja 1 ykkönen. Eiku onko? On auki. Sama kuin ei. Näin hei. Just se autti. No niin. Okei. Se meni ihan piruun. Ottaako riiti? Metsi ottaa riitiin, mutta antaa Teo heittää. No sekin on autis. Hei, hyvän näköiset kaverit. Näin, mä heitän yli. No niin. Oon mä aika varma. Kyllä se näyt yllättävän paljon. Kun ei pannyt tohon puskaan, siihen vedettiin tossa äsken karsinaan. No se on kyllä IB. Toi on IB. No helposti. Se on ihan vitu Juu. Megalanttu. No toi tikku mikä tossa soittaa niin. Anti-riiti. Se on hyvä. Toivottavasti yli. Antti tosiaan ei yhtäkään paaria vielä tänään. Antti 0 paaria, mut silti paaris. Seikkailu. Meitsi nautiskelee tässä. Vähän vajaa. Meitsi tosiaan heitti tohon reliefille meni. Mitäs mä otan? Putti. Kutenko sä... Metrin verran saa ottaa. Joo. Ai putti? Putti. No Eagle puttihan tää käytännössä. Okei. No tatsitti milli. Tatsitti milli. Kehno. Oikein sairasta. Aika kiva. No jätti ton putin tohon. Ash. No nostele siitä tähän klipille vaan. Mikä oliko se bogi? Äs. Tosta nosto birdi. No niin, sieltä niin. Toi on ihan hyvä. No mitä vi? Eikä mukaan takaa ole. Siää. Ei oo takaa ole. Nautis. Lää nitkahaa. Yksi. No on se putis. Peli. Jotenkin kyllä aina tuo ojas. Toi itse asiassa vasemmalta. Arvoin sinne ojas. No ihan hyvä. Jees. Pyro tässä. Slice arvonen. Antti. Ikävä. Meitsin just IB. Hyvä. Ash. No sit ei nyt tullut filmille toi Artun nosto. Onks tää jomesta tason kuvaus? Oi. Oli niin hyvä kuvaus. Anna olla siellä vaan. Nostaa pois ettei vaan Okei, nosta vaan. Se on kyllä kumi, niin voi pomppaa tolleen. Kyllä. On.
Antin analyysit. On tulinen. Ikinä heittänyt tuolta taka-alta. Kaikki paitsi tuo mies tossa röpöttää. Selkävammainen tuli näyttää. Tai siis mä olin 5 alle 8 jälkeen, nyt mä oon 4. Vitsit. Mihin se heitti? Tuolla. Laita nyt taka-alttiin mä. No ei se. Sinne vaan seuraavaa kaveria Koko tiipoksi. tiinahti se. Mitä se aku? Ai niin. Meneekö jengi? Ei voi. Eiks päässyt? No se sanoo, että jotain, että okei, mut... En mä kyllä ne vois tunkea tuo... Naapuri. Pippala tunkeutuja. Mulla on vähän sama fiilis. Kyllä pääsee aika paljon pistää niitä kotieläimiä. Onks sulla skoretsi? Mä voin näyttää tästä. Tossa on vähän skore. Tossa on vähän score check. Tuo vetää kovaa. Siellä vetää joku. No se on ihan hyvä. Oli kyllä ihan kauhea. Vähän jännää linjaa. No joo, mut siitä pelaa. Tonne halutaan. Tohon tippu. Tuo. Toi niin oikeesti. Joo joo. Kuvaa ja sai video. Ilmipää. En mä saanut tästä mitään. Täytyy varmaan heitä tommasta linjaa. Diskuu. Yeah. Aika huono drive. Lähteekö pommi? Nois. Ei tiedä oikeesti, että mihin se on päällä. Tässä näin Teo 4. Turnaan ne. Joo. Mistä ei se viitis nää? No, helposti. Mitä Niin. ei tarvii olla, kun heittää vaan kakka. Tai savupiippua. On aika kaunis. On kyllä. Pysy Iibe. Oho. Tässä näin 3. heitto Juusolta. Tästä on joku 60. Zone Fore on aika kaunis. Kyllä. Bullseye. Nyt en kyllä saanut videolla, mutta heittää Saviori. Saviori. Save ihan vasta. No en mä nyt sano. Okei. Siis. As. Mä otan nyt tästä. Ähdyttä laittaa vähän pidemmän vlogin. Mitä mä sanoin? Mä voin laittaa mun vlogin vaan. Ottaa tästä For 8 alle. Joo. Ei se lähtenytkään. Nice. Meitsi ekaa kertaa pakkaseen sit ykkösväylä. Kova. Meitsi 8 alle. 10 alle tulee.
tää Heinivitys houli. klassikko. Houli kohdalla. Fokus tähän mieheen, niin näkee kun heittää. Heitti ihan metsään. Juu, läpi vaan. Aha. No juu. Vaikea peli. Alright. Videotyypänä. Siihen viereen. Kermaa. Ai saakeli. No se oksati. Nice. Etene. Teo ei siis ole puolarin peläty. Tän heiton jälkeen lisätään. Noniin. Teo pistää sen piikki, että kaikki frisbeet on hukkunut tänään. Ash, mikä oks. Tuko oli hyvä putti. Antti on Ash. No se on päällä. Mä lainaan vaikka tota sun puree. Arttu taas puskassa turoi. Mutta onneksi kuulemma hyvä lähipeli. Käytännössä pakko mennä sisään. Ash. No olihan tää nyt aika hyvä lähipeli, kun sai noin lähelle Mulla on pistettyä. niska tänne hakaneulle. Kyllähän tää nyt on käytännön lähipeli. Hyvä lähäri. Merrille arvoinen suoritus. Katsotaan puttaaks vähän. Nice. Sisällä. Noin se otetaan. Tää osu sen vikaan. Mitä? Läksi vaan ties. No niin. Nice. Mä kyllä heitän oikeesti vanhalainen. Vanhana. Kato se osuu siihen. Box. Oho, ei osu. No putille. Tää on siinä missä oltiin. Noin. Nyt on täykky. Ei se riitä vittu ikinä korille. Juu. Varmaan bullis. Buulo sai. Okei. Nice. Nyt karkas kyllä meitsin kamerasta tui heitto. Jullavi. Faneen. Kova fane, Yeah. kova fane. Lisää puolari pelätympiä spotattu äijän pellas. Nice. Juu, se et sä voi sanoa tolleen videolla. Ei paljon. Ei niin paljon kuin viimeksi. Nice. Hyvä alis. Yes. Nice. Hyvä nosto. Vetää tästä yksi vlogiputti. Mä en varmaan edes kuvannut tota niinku hyvin. Hyvä. Tässä ei vaan aikaa puuhun, niin kaikki on hyvä. Niin jo. Siihen verrattuna, että Ja he won Eetu Sampas Hallou. Toi on korilla. Joo, nice. Mä voin heittää. Tää oli viikkarikää, ei ollut eilen. Eiku toispäin. Nautiskele. No ei ihan nautiskella. Kuulenko mä oikein? Kamo, hyvä heitto. Yeah, so good. Jep. Tuo tekee jotain.
Okei. Oho, missä se meni? Lähes tohon. Mitä? Huhujen mukaan Teo on kusettanut kokeessa. Mitä siellä tapahtuu? Heitä frisbeitä mieluummin. Katsotaan saanko pidettyä kameran kiekossa. Aika hyvin. Siis Jomes voi palkkaa meitsi. Päällä. Arttu hakee tuolta jotain ilmarullaa ja tuolla kori. Mitä? Mitä? Oliks hyvä? Siis meni tolpan vierestä, mutta nyt se on 10 pitkä. No kyllä tää filmi on päällä. Kyllähän toi nyt oli pakko kuvata, toi ihan kamalan kaunis. Sairas. Joo. Kuvaan teidän kaikkea. Mä heitin niin taitava frisbee heiton tonne koriin taakse. Meitsi like priimaa vauhtia. Olisiko Eagle? Eagle lopetus. Mä heitän tohon koivuun kumminkin, tohon keskikoivuun. No wait, Kallas. En kyllä saanut koriin. No mut Tuossa oli koivukori. Eiköhän meidän takaa ketään. Ei. Yritetään loppupelat jääks nopea. Nice. Joo, Arttu kakkosheitto tuona ei kuulemma sais paari. Tossa kori kuitenkin. Mitäs tää on joku 12, 11, 12 korista. Mä ymmärrän mitä toi tapahtuu, että se kipu vaan vittu liikkuu eti paikkaan. Hyvä leijappi. Juuso birdie putti for 9 under, joku 8. Inha. Noniin. Tästä näin teon paariputti kahden järkyttävän hyvän foren jälkeen. Hyvä. Sitten Artun paariputti noin 4 metriä. Hyvä paari. Juuso paari. Hyvä paari. Sitten täältä meitsin paari joku. Mitäs tää on? Ehkä 4,5 metriä. Hyvä kätsi. Tässä on meidän champion tänään. 8 alle. From selkäloukki tu Ja 2 viikon tauon jälkeen. Niin.